Tässä mä teen nyt tällaista galaksityyppistä jotain. Maalaan tällaisella piukamaisella siveltimellä. Näin. Ja jatketaan. Tää oli tämmönen alkualustus tässä. Mä vähän kieputtelin tähän valkoista titanium whitea. Akryylityöstä siis kyse. Ja jatkuu. Mä pidän tässä kädellä tätä kiinni näin. Jatkan. Mulla on tässä, tähän mä puristin vähän punaista, niin mä jatkan tällä samalla siveltimellä, ei ole niin väliä. Katsotaan mitä tästä oikein tulee. Tämä voi olla pikkusen hankalaa, mutta katsotaan mitä tulee. Tämä on vähän tämmönen työ, että katsotaan mitä tulee. Tämä ei varsinaisesti ole galaksi eikä mikään, mutta katsotaan mikä homma tämä oikein on. Voin katsoa vähän vaikka tämän linssin läpikin tässä kun mä teen. Mä voin oikeastaan tehdä tämän läpi. Tehdään vähän tälle eri lailla. Mitä on totuttu. Eli mä tätä kautta teen. Katsotaan mikä tässä tulee. Tänne vähän sotketaan miten sattuu. Noin. Nyt se ei kyllä oikeastaan näytä tässä enää miltään, mutta kamerassa kivalta. Noniin. Mä vähän teen tähän jatkoa ja katsotaan sitten mitä tulee. Nähdään hetken kuluttua.